tämmösen vehkeen pitäisi jakohihna vaihtaa. Mie on yrittänyt ehtiä tuolta netistä, YouTubesta, Googlesta ja vaikka mistä ohjetta tähän, mutta ei löydy kyllä mistä. Mutta miten tämmösen dukaatton vaihtaa jakohihna? Tai no siis senhän minä nyt kyllä tiedän, miten se itse hihnan vaihettaan, mutta se, että mitä pitää purkoa eestä pois. Pitääkö luultavasti veikkoisin, että puskuri joutuu purkamaan tuon toisen puolen pyörän, sisälokasuojan ja ehkä vielä jotain muutakin. Luulisin, että se on ehkä altapäin se vaihto. Paras. Nyt tähän pannaan tuosta kahvit kiehumaan. Niin jos joku tietää, että on vaihtanut tuon Ducaton hihnan, niin kyllä kiitollisena ottaisin siitä. Neuvoja vastaan tai ohjeita, jotta lähinnä tai niin kuin se, jotta mitä kaikkea sitä pitää purkoa. Ei niin kuin se itse hihnanvaihto, sen minä kyllä osson, mutta se, jotta mitä kaikkea pitää purkoa eestä pois, jotta pääsisi vaihtamaan ylipäätään sitä hihnaa. Se on kumma, kun näitä Ducatoja on ihan helvetin paljon ja sitiikka on samaa, pösö on samaa, niin ei löydy. Ei löydy niinku semmoista ohjetta, että mitä kaikkea pitää, kun ei kehtois jouta vokka purkko. No jos me ruppee sitä vaihtamaan, niin minä otan puskurin pois, sitten sen sisälokasuoja otan pois ja altapäin luultavasti. Se vaihtohomma sitten lähtö menemmä. Tää on 2.3. Mikä vittu tää oli? 2.3 multijetti. 2.3 multijetti ja 2008 vuosmalli. Ja samoja vehkeitä on tosissaan Fiatti, Pösö, Sitiikka. En tiedä, onko vielä jotain muitakin. Jos joku on vaihtanut jakohihnan, niin ottaisin tosiaan ohjeita mielelläni siihen vastaan. Jotta mitään niin kuin joutuu purkamaan eestä, jotta pääsee vaihtamaan se hihna. Ja sitten vielä toinen juttu. Jos siellä on asuntoauto miehiä tai naisia, niin tää itikkaverkko tässä Deathlessissä. Kun tää on tämmönen. Tää kasettivero. Niin tässä on semmonen ongelma, että tieltä niin kuin päistä tämä jääpi ikään kuin auki tuolta niin kuin tuosta taitteen kohdalta. Ja tuolta vittu tulloo itikoita sisään. Tuolta tuli kansa tältä pakkosyöttöluukusta. Niin siellä niin kuin Etelä-Suomessa ei ole ollut mitään ongelmia ikinä noihin itikoihin kanssa, mutta Lapissa. Vittu ne tulloo ne itikat tunkoon pienimmästäkin raosta. Ne oli jotenkin pienempi kokoisia kuin tiellä, kun ihmettelin, että mistä helvetistä niitä tulloo niitä itikoita viime kesänä, kun oli paljon niitä itikoita Lapissa varsin, ja oli niitä tielläkin ihan saatanasti. Niin tuolta näistä reiistä pääsi tulemaan, niin minä panin verkon tuonne, tien näkkyy se tullut. Niin nyt sieltä ei tullut sitten ennen itikoita, mutta tästä välistä tulloo ne itikoita, että minkä saatanan tähän keksi. Onko kellä siihen valmista ratkaisua olemassa? Tai hyviä ideoita? Minä itse mietin, että tähän joku irrotettava niin kuin kehyksen tekisi ja siihen laittaisi niin kuin normaalin itikkaverkon. Mutta siinäkin on toisaalta sitten kulettelen niitä mukana ja tulisi niin kuin tähän väliin yksinkertaisesti se semmonen, että se vaan niinku työnnettäis tuohon se kehys ja se verkko.
Tieltä tosissaan tullo. Tieltä. Tieltä ne itikat tullo. Se ei niinku yllä tuonne ihan piehän asti tuo. En tiedä, näkyykö se siitä. Tuo verkko. Tietysti vittu, jos siihen pitemmän tuommoisen verkon laittaisi. En tiedä, sopiko tätä tämmöistä taitettua verkkoa. Miten pemistä. Tää on niinku liian lyhyt. Se piehät jäpi tosissa. Jäpi niinku auki. Sieltä ne tulloit. Joko se kiehu ja kuohu. Mä oon tuo melekentä. Kiehuhan. Mä tuon välttämään. Tuo kiehuminen. Niin tää nyt ensin tähän on kahvijaa. Mä oon tämän presso pannu aika. Mulla on tästä tykätty. No ei sillä, onhan tuo pannukahvi ois niinku oikea pannukahvi hyvää, eipä sillä, mutta se on vittumainen peste tämä pannu. Tää kahvipannu. Ja presso pannu on paljon helpompi. Ja mä leikkin se on pannukahvin verosta miltei parempi. Vaan ootella, että se vähän muhjuttuu tuossa tuo kahvi ja sit se vain painetaan tuossa alas. Mutta missä mulla on kahvikuppi siihen ja tää sokeria. Tää vaan tälle vähän hölskytellään tätä. Pannuja. Sitten painetaan se tuonne alas. Tuli tosissaan tuurissa käyttöön. Niin kuin joku kahtoja kyselikin, että ethän sattumoisin ollut tuurissa käymässä, niin kyllä olin. Se on aika iso se leirintäalue siellä. Ensimmäistä kertaa tuli oltu siellä karavaanarialueella. Mitä siellä on 800 paikkoa kesällä yhteensä? Oliko 600? Ja tälleen talvella oliko siellä 300 vai 400 paikkoa. Mutta kyllä se vittu oli täys. Ihmetellä pitää. Ja siis ei se oo kallis hinta 20 vuorokausi. Siihen sisältyy sähkö ja ne kaikki tuota kemsan tyhjennykset ja suihkut ja astianpesut ja mitä niitä nyt onkaan. Niin se siinä mielessä ei oo kallis se. Onko mulla mitään keksiä tai mitään tullut? Onko teillä mitään? Eikö teillä on mitään, saatana? Johan on perke. Ei oo mitään. Ei oo mitään. Minne on kaikki joutunut? Mitä? Onhan tässä perkeleitä. Vittu! Ne levii saatana tuonne vierimpään. Oli tuo säkki perkele nuo lihat saatana tuosta. No voi vittu. No pitää siivota joskus. Tällä tämmöstä McKennedyli. Beef jerk. Beef jerk, tää
Ei oo mikään hyvä tämä chilipepperi. Se oli se toinen parempo, se... Mikä se oli? Tuo... Honeo... Joku honeobiifka se oli. Se oli parempo. Tuota ei saa syödä. Niin, niin. Ei se paha hinta sinällään ole sillä leirintäalueella. Ja sinne on mitään tuota, henkilömaksu ei tule siihen. Kun tuollahan tulloi. Se oli tosin tota, niin kuin ensimmäinen kerta siellä ja ensimmäinen kerta leirintäalueella yleensäkään. Ei ole ikinä oltu. Tämä on 2 vuotta ollut meillä tämä. Niin kuin 3. kesä nyt lähtö. Tämä asuntoauto niin oli ensimmäinen kerta tosissaan tuommoisella... Mikähän se talitinti? Kun sä kaluna tuon puun tuommoiseksi. Ensimmäinen kerta tosissaan tuommoisella virallisella leirintäalueella. Matkaparkeissa on oltu, ilmaisissa matkaparkeissa. Mutta pääosin puskissa on oltu. Kun ei se ole mikään halpa se leirintäalue, mitä jos on, mitä on noita hintoja katsellut, niin normaali hinta Suomessa, niin se on joku 30-35 euroa vuorokausi plus keskimäärin joku 7 € per henkilö. Että siinä äkkiä tullaan 50 on selällä. Aika kallis hinta. Niin kun, tietysti jos tarvitsee niin kun, käydä suihkussa pyykkiä pestä tai jotakin tämmöistä, niin silloin, tai tarvitsee sähkö, niin eihän se silloin se on niin kun ihan ok hinta. Mutta tuota, kun kesäaika nyt ei oikeastaan semmoista tarvetta ole, että sähkön suhteen ollaan omavaraisia, meille niin kuin riittää tuon saa amperitunnin akku, niin sillä on 2 vuorokautta ihan helposti parkissa niin kuin jopa syksy kevät aika vaikka joutuisi lämmittämäänkin. Puhumattakaan kesällä, kun ei tarvi oikeastaan sitä virtoa mihinkään. Ihan helposti ja sen pitempään myö ei yhdessä paikassa ollakaan edes. Ei olla ikinä oltu. Että sinne tullaan sitten sitä ajoa. Hei vittu, nää on pahoja. Ei näitä saatana kehtoo syö. En muistanutkaan, että nää perkelleen pahoja. Niissä on joku mauste. Olisiko korianteri tai semmonen? Kuha elie. Eipä tässä... Joku on. Sokeri, makeutusaine, mustapippuri, chilijauhe, aromin vahvinen. Ei tässä lue. Se on varmaan tuo soija, joka on maistunut helvetin pahalle. Joo, kesällä olisi se jakohinnan vaatis. Se tullut niin kuin 4 vuotta edellisestä vaihosta tähän. Kilometriähän tässä ei ole kuin... Olisiko 30 000? Ehkä. Onko ihan sitä ehkä? No 30 000 voi olla aika lähellä. Ja se 4 vuottahan taittaa olla Suomeen, niin kuin, eikö sitä muualla Euroopassa se on, onko se 5 vuotta vai mitä se on, onko peräti pitempikin. Mutta kaipa se pitää vaihtua. Kaipa se pitää vaihtua. Ensin meinasin, että olisinko heittäytynä
kermaperseksi, rikkaaksi, roisokseksi ja kyseli jo tarjouksiakin tuolta. Se paljon tekee tuo hihnanvaihto, että en tiedä kehtä. Kun mulla ensin luulin, että se on silloin niin kuin viime syksynä mennyt jo se, niin kuin se 4 vuotta yli. Niin tuossa jo talvella kyselin niitä hihnanvaihtoja, niin halvin oliko se 700 vai 800. Mut sitten rupesin kahtomaan tuota huoltokirjoa ja tuolla näkyy tarrahi olevan tuolla konehuoneessa, että se mennökin niinku se aika vasta kesäkuussa se 4 vuotta umpeuttu. Tuurillaan se saattaisi kestää vaikka miten monta vuotta vielä, mutta ne ei mun hakkehata kokkeilla onnessa siinä suhteessa. Jos olisi joku ihan muutaman tonnin auto, niin sitten ehkä, mutta tuota, on kuitenkin vielä sen verran vähän arvokkaampi tämä, jotta